Eli käydään läpi värinauhan asentaminen Squeaks 8.3 lämpösiirtokirjoittimeen. Ja värinauhan lisäksi me tarvitaan teippiä. Ja lähdetään siitä, että ensimmäisenä avataan tulostuspää. Siirretään tämä pääty tuki täältä pois tieltä. Ja se mitä tässä pitää ottaa huomioon, että kummalla puolen värinauhaa tämä väri itse asiassa on, eli onko se in- vai out-nauha. Ja tämä on inniä, eli se kelautuu täältä rullan sisäpuolelta se väriaine. Ja silloin tämä asennetaan tähän tulostimeen näin päin. Eli sun pitää miettiä se, että miten päin se tulee tuohon etikettiä vasten se väriaine kyseisellä nauhalla. Ja tää kiristetään silleen, että otetaan täältä rattaasta ja tästä päätörattaasta kiinni ja sitten pyöritetään tästä, niin se kiristyy tähän paikoille. Sitten värinauha pitäisi pujottaa täältä välistä. Se voi olla vähän haastavaa välillä. Menee tälleen ruttuun sun muuta, mutta siihen ei sitä kannata välittää. Ja värinauha laitetaan sitten, tässä on tämä sisäänkelaaja. Eli se pitää ujuttaa tälle toiselle puolelle. Näin. Ja tähän me tarvitaan sitä teippiä, eli on syytä kiinnittää tuon sisäänkelaajan sillä lailla, että se ei pääse luistamaan siitä, niin se lähtee sitten oikeaoppisesti tosta. Nyt jotenkin silleen kiinni, se sitten vähän pysyy. Noin. Ja sitten pyöritän tätä sisäänkelaajaa muutama kierros. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on taittunut tää värinauhasta. Voi yrittää tälleen vähän suoristaa tosta, mutta se lähtökohtaisesti suoristuu, kun pyörittää muutaman kiekan. Se on siinä. Näin on värinauha asennettu. Sitten ei muuta kuin päätyrauta kiinni ja tulostuspää kiinni ja laitetaan syötä ja laite on tulostusvalmis.